olopuhkeilla ympäri. Napa auki. Älä istu kasassa. Sulla on ihan ratsastajan kroppa, niin turha käpristellä siellä, vaan kasva. Ja kasva. Oma pää ylös, rintakehä auki. Okei. Tanja, pysähdys. Noin. Tanja jatkaa radissa. Anja. Alkaa runoutua. Lyhennät vähän ohkia, Anna. Ja eilisiä siirtymisiä radista lauppaan niin, että tulee nätisti eikä joka kerta mennä miljoonaa. Vähän auttais Anna sen hevosen tasapainoon, kun sulla olisi pikkusen lyhyempi ainakin se ulko-ohja. Ja se ei pääsisi niin hirveän syvään muotoon, jolloin sen on mahdoton säilyttää tasapainoa. Ja ravittaa. Taitota kulman ympäri. Noin, ja nyt jatkaa myös Tanja. Laukka, ravi, laukka, ravi. No, sun pitää tuntea, Anna, että kun sä ulkokohteella hidastat, niin se reagoi. Edelleen mä sanon Tanja liian varovaisesti. Ota pidonlouk ja niin käteen, ota hetken seis. Ota ohjat käteen niin, että ne on, että se ei ole joka toinen askel vapaa ja sit taas tuella. Ja sit käsi tähän. Mä en usko, että sä saat liian uutta ohjaa, vaikka sä tekisit nyt. Koska nyt ongelma on se, että kun kampitetti pantiin kiinni, että se oikeasti koskettaa se kitarauta sinne kitalakeen, niin nyt ihan sama, teetkö sinä vai hevonen sen, että joka toinen askel tuki ja sitten taas ei. Äärimmäisen epämieltä. Mieluummin niin, että otat sen mukavan lyhyen napakan ohjat otteen ja sen jälkeen käsi rauhoittuu. Jos sä sanoo, että näin voi mennä ja kauhean näin. Käsi on hiljaa ja jalka sanoo ja rintakehä auttuu jo mennä. Vielä enemmän ajattelee eteen. Sen kodin, millä sä ratsastat, niin anna mennä. Sä et mikään pikkutyttö kuitenkaan ole, joka tarvitsee varoa, ettei tippu harjoitusravista, niin anna mennä. No niin. Etene lautasta, Tanja, noin. Lautasta ensin ja eteen. Käsi vierekkäin. Älä vedä satulaan kättä. Nää pyöritetään tuo. Anna mennä, anna mennä. No, et rakastaa työpäivää. Se varmasti tulee olemaan.